Tervehdys. Pistetään pientä tilannepäivitystä. Ensin lähdetään tästä laitehuoneen puolesta, mitä tänne on ilmestynyt. Tämä tässä on Prusa Mark 4 3D-tulostin. Sinänsä vanhasta Prusan tulostimesta uusi inkarnaatio, uusi variantti. Ja varustettuna tämmöisellä kivalla kaapilla. Täältä kaapista löytyypi juuri tulostumassa oleva olokuitu päätepurkki. Ja tähän voisi perään heittää pari klippiä niistä tuskista, mitä oli tätä purkkia kasatessa. Suhteellisen helpostihan tuo kävi. Täällä oli erinomaisen kaapissa. Kaapissa on erinomaisen hyvät mitat. Siis tää on hyvää työstöä ollut. Ruuvit sopii aivan älyttömän hyvin paikalleen. Näin poispäin. Mutta katsotaan tähän joku pari klippiä tästä kasaamishämmästelystä ja sen jälkeen mennään tuonne hallin puolelle katsomaan, mitä sieltä huutokaupasta sitten löytyy ja näin. Joo, sanottiin, että jää pois rakentelun ilokuostaa tulostimen kokonaisena, mutta kyllä tämä kaapin koosti, niin jonkunnäköinen rakennussarja tässä odottaa kokoonpanoa. Tuolla on pohja, kattolevyt, pleksit on tuossa. Jotain hassukomponentteja. Sitten tosiaan kulmaprofiilit sinne tänne. Tuossa muutama lisää. Yhteensä 12 kulmaprofiilia, niin kuin tietysti nopassa kuuluu ollakin. Ja sitten on kaiken maailman hilputinta jonkunnäköinen määrä. Ja sitten jotta ei totuus unohdu, niin minnekö mä sen nyt pistin. Nyt on jo kriisin paikka tärkeänä hukassa. Tuolla. Niin. Prusahan on tavannut näitä. Niin, tämä täällä. Tämä. Myös tämän kaapin mukana tuli 10 gramman nallekarkkipussi. Siitä sitten. Katsoin sen verran ohjeita tuossa jo läpi, että ohjeessa myös mainittiin, missä kohtaa nallekarkit kuuluu syödä. Katsotaan. Askarrella. Ei tällä onneksi mikään kiire tuotantoon. Olisi sen hieno, jos sen tänään saisi, mutta jos ei saa, niin jatketaan huomenna. Se on ihan fiksu. Siinä syntyy nyt erä verhoriputuskoukkuja tapahtumakäyttöön. Jutustellaan polttan kankaita roikkumaan. 36 kappaleen pikasarja tässä. Joo, eli täältä löytyy tällainen ihme kuin 88 vuonna ilmeisesti valmistettu, tai joskus niihin seutuin, polttomoottorigeneraattori, aggregaatti, 10 kilo VA nimellisteho, ja Brick & Stratonin moottori, en tiedä kuutioista, hurja 16 heppaa teho, ja tosiaan bensiini käyttöön 92 oktaanista haluaisi. Tämä on kotosi Huittista kaupungilta. Oli huutokaupakkomissa. Huusin jotain. En tiedä, oliko liikaa, liian vähän. Ei ainakaan liian vähän ollut. Tämä on kolme vaihe Genissä sillä lailla. Siellä isännät vakuutteli, että kyllähän sen käymään on saanut. Ja kyllä siitä kai jotain sähköäkin tuli. No, aika näyttää. Tuotteella ei ole takuuta ja se on selvä peli, että katsotaan sitten. Katsotaan, mitä siitä tulee. Mä en ole katsonut ne öljyjä, saat yrittänyt käyntiin, mutta se odottaa lämpimämpiä päiviä. Mutta täällä mainostetaan päässä oikein, että cast iron pore. Tää kauhea valurautaklöntti sitten.
Mutta ei mitään toi, niin tohon liittyen ei sen kummallisempaa. Sitten vasta muistatte, niin tässä kohtaa oli maantiivistäjä. Se me käytiin viemässä viime viikon lauantaina tuohon paikalliselle huoltovirmalle, jossa se on nyt ihmeteltävänä. Siellä on öljyt vaihdettuna ja kaasukahvat kunnossa ja näin poispäin. Se on pitkälti jo vinaalissa, mutta löytyi sitten, kun oli öljyt vaihdettu ja käynnistylaitteet kunnostettu ja näin poispäin, niin löytyi uusi pieni vika. Ilmeni, että kytkin laahaa. Eli se on keskipaikka kytkin, jossa on pari jousta sisällä ja näin poispäin. Niin sehän jäi laahaamaan päälle. Epäilys on, että jouset on löysät. Ja se on aika looginen selitys. Eli se aparaatti hyppii jo lähestulkoon tyhjäkäynnilläkin. Taikka siis se ei irrota. Kytkin asetelma taikka se kengät näyttää ihan suht hyviltä ja niitä ei nyt uusimaan lähdellä. Ensinnäkin sen takia, että niitä ei näköjään yksinkertaisesti tästä maailmasta saa. Mä niitä kaiviskelin, valmistajalta kysyin Englannista tai Briteistä. Heillä ei valitettavasti kyseenomaista tuotetta enää ole, ja lisää ei tule. Yhdysvaltalainen jälleenmyyjä, tai mä en tiedä onko samaa organisaatiota, jopa antoi ymmärtää, että heillä ehkä olisi. No eipä ole, eikä ne olisi toisaalta halunnut Eurooppaan toimittaakaan. Ja tuolla huolto-ohjeissa, taikka tässä, mikä tää on tässä käyttöohjekirjassa, kun on lueteltuna varaosanumeroita, niin siellähän ei sitten tunnettu erikseen niitä jousia siitä kytkimästä. Siellä olisi ollut vain koko asetelmaa, tai koko klunssia. Ja no, eikä sitten Englannissa, taikka siellä Briteissä, Brexit-maassakaan, niin asiakaspalveluihminen, joka sanoo, että ei tätä kytkintä saa, niin vaikka mä sieltä erikseen suoraan ihan kysyinkin, että myös pelkät jouset riittäisi. Ja kun niille ei mitään erillistä numeroa tiennyt, niin ei se osannut sitten se täti oletettu tuo niin henkilökään sitä sitten kattoo. Ja sitten kun asiaa pohdiskelin yllättäen taas konekansa foorumilla, niin sieltähän tuli kohta vinkkiä, että liesikö tällainen varaosanumero ja näin poispäin. Olihan se, ja kyseenomaista osaa sitten yllättäen sieltä Englannista löytyy, tai taas brexitiläistä. Ja kyseenomainen firma sitten kehotti käymään suomalaisen jälleenmyyjän dealerin kimppuun, joka on taas tässä tapauksessa Several Oy, joka on entuudestaan mulle tuttu ja eilen sattuneesta syystä asiakkuuskin oli olemassa. Ei mitään, mä sitten tänään heitä tilasin kaksi jousta. Jouset maksaa tyyliin 10 kappale, mutta siitä hyvästä, että mä haluan ne vähän niin kuin heti, niin siitä tulee aika paljon lisäkustannuksia suhteessa niiden jousien hintaan, mutta sille nyt ei voi mitään. Kohan saadaan laitekuntoon, niin homma kiva. Sitten voisi vielä henkilökohtaiselta terveystieto-osastolta mainita. Mä tässä taannoin etelisessä videossa taisin ottaa puheeksikin, niin oli todettiin silmälääkärin kanssa, että on karannut oikeasta näkymästä linssipaikaltaan, että kun on se harmaa kaihileikkaus tehty aikanaan se kohta, no toistakymmentä vuotta sitten kuitenkin. Ja hääpisti lähetettä kiireellisenä Turkuun ja TYKSistä tuli nyt tämän viime perjantaina informaatio, että 9.4. olisi tutkimusaika ja sitten katsotaan, että mitä sille näkimelle pitäisi tehdä ja sitten varmaankin leikkuuta myöhemmin. Mutta niin se tulee hiukan pilaamaan mahdollisesti kevätkautta, mutta leikkauksen jälkeen ei paranisi ihan hirveästi ponnistella hetkeen, mutta eipä se iso leikkaus ole, se on reikä silmään ja vähän ronklataan siiskaluja ja hyvä siitä tulee, ehkä. Mutta ei mitään. Tässä tämmönen pieni tilannepäivitys perjantaihin, mä koitan leikata tämän klipin tästä saman tein ja katsellaan sitten lisää myöhemmin. Ja sanottakoon, että niin sanotusti räystää tippuu, vaikka ne on kyllä tukevasti ylhäällä, mutta tiputtelee. Pihat on jäässä, kun meillä ei oikeastaan koko talvena kunnolla aurattu, mutta niin kyllä ne siitä juhannukseksi sulla. Mutta ei mitään, palataan asiaan. Kiitos, hei!